Mä oon Kiira ja töissä Rosebudilla ja mä oon miettinyt tässä nyt kuukauden ajan, että mitä kirjaa mä haluaisin suositella. Ja vanha kunnon klassikko, Fed ja Setä, pakko suositella sitä, koska se on vaan niin hyvä. Nyt mä luen pienen pätkän tästä luvusta Musti menee metsälle kirjasta Fed ja Setä, kissa ja koira. Musti aloittaa. Kissa on ostanut itselleen lehmän ja Fed ja Setä traktorin. Olenkos minä sitten heitä huonompi? Kyllä minun on aika ostaa omaksi ilokseni pyssy, kun kerran on rahaa. Fed ja Setä oli kovasti yrittänyt suostutella Mustia jättämään pyssyn ostamatta. Hänen tuli surku eläimiä. Kissakin oli suostutellut, mutta sen taas tuli surku rahaa. Mutta koira ei halunnut kuullakaan mitään sellaista. Väistykää tieltäni, se sanoi. Vaistoni heräävät. Sitä vartenhan eläimet ovat olemassa, että niitä metsästettäisiin. Aikaisemmin minä en sitä ymmärtänyt, koska vietin huonoa elämää, mutta nyt olen oikealla tiellä ja jokin vetää minua hirveällä voimalla metsälle. Koira meni kauppaan, osti pyssyn. Se osti myös patruunoita ja metsästyslaukun, jonne sopisi työntää kaikenlaiset otukset. Minä tulen joskus iltapuolella, se sanoi. Ammun teille jotakin hyvää. Saa nähdä, miten Mustin käy. Lue.